Jahas, katsotaan mitä täältä löytyy. Sir Henriks Caricatures. Avataan vähän pakettia. Täältä löytyi uusi taulu. Aika makea. Teppo jäti. Consul Capri 1962. Jahas, minkäs me laitettaisiin tää seinälle? Varmaan tuon viereen voisi olla aika hyvä. Tässä sattuvia naulat olisi tuolla paikallaan. Siinähän on aika nätisti vierekkäin. Saa sitten samalla tuollekin kaverin